Hello YouTube. Kello olisi vähän vajaa 6 aika ja tänne olisi tosiaan tarkoitus lähteä käymään tuolla etelässä, että Taivalkoskelta laitilla semmonen kevyt 700 kilometriä huitasta sinne ja siellä perillällä yötä tai oikeastaan Raumalla yötä. Ja sitten huomenna käy laitilasta hakemassa mulle semmonen valtaisa kuorma-auto. Pikkuveljellä pitäisi kohta tulla tähän hakemaan minut ja lähdetään kohti laitilaa ajelemaan. Selviää myöhemmin, että minkälainen kuorma-auto. Vaan mä sen sanoa, että Mercedes. Minustakin tulee mersumies. Pitää syyä sanansa. Just jossain videossa meni uhoamaan, että että joo, nämä mersut kuulee saman kastiin kuuluu kaikkien pösöjen ja sitiikojen kanssa. Se on itse asiassa mulla ja toinen mersu. Mulla on ollut aikaisemminkin mersu, mutta siinä kävi vähän huonosti. Kato nyt, se tuli sieltä tuo pikkuveli. Mä tässä kerroin justi, että että kävi sille minun edelliselle Mercedekselle vähän huonosti. Niin nyt pitäisi lähteä hakemaan uusi testi. Mutta joo, pitää juopasta kahvit tässä ja lähteä sitä ajelemaan. Kävin tosiaan eilen hakkeen jo siirtokiliivet siihen autoon, kun sehän ei tosiaan ole leimassa. Mutta ainakin myyjän puheitten mukaan se pitäisi olla ihan käyttökunnossa oleva peli, mutta kyllä mulla vähän jännittää, kun mä oon ostanut sen periaatteessa niin kuin sijasäkissä. Mä oon maksanut sen jo näkemättä. Ja mulla on jo varmenteet ja kaikki siitä, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Muistakaahan ihmiset juo kahvia. Elämä eliksiiri. Masa 5-7 vähän kauraa ja ei muuta kuin etelää kohti. Joo, piti tulla hallilla käymään ja nopeaa nollata vikakoodit tuosta Matti 5-7. Se on aina kun Pemarilla lähtee tämmönen, niin ensimmäisenä tuua roikannokkaa auto ja sitten vasta voi lähteä. Joo, saatiin bagivalo nollattua. Ja ei muuta kuin kuule etelään kohti. Tupoksen apsille aamupalalle. Voiko joku kertoa mulle, että miksi täällä apsilla kuuluu kaiuttimista tuommoinen linnunlaulu? On muuta hiukan raskasta kuunneltavaa. Joo, ja ei muuta kuin ääntä kohti. Kaikki fitness-ihmiset tähän syöpii aina hampurilaisia aamupalaksi. Ja matka jatkuu. Joo, käytin tuossa Kokkolassa kaverin luona sumpilla ja matka jatkuu. Joo, meillä on tosiaan Raumalla varattuna hotelli ja meinattiin, että siinä ollaan yötä ja laitan tuossa matkalla tosiaan sinne hotellin viesti, että saisiko tässä saunan lämpimäksi, niin sinne mennään chillailla ja katsella, että jos Raumalla olisi motonetti auki, niin voisi siellä käydä hoppailemassa ja semmoista harrastella. Missä me nyt ollaan? Tuolla olisi ollut neste. Voi paska meni ohi, pitääkö kääntyä takaisin? Onkohan tässä mitään muuta huoltoasemia? Kahvihammasta kolottaisi hirveästi. Sitä on jo 3 tuntia, kun viimeksi saanut kahvia. Taide plus antiikki. Täällä on kyllä täällä rannikolla hirveän parkkiuntuneen näköisiä kaikki talot ja mitä täällä onkään näitä rakennuksia. En tiedä, mistä se johtuu. Onko täällä sitten se meri-ilmasto semmonen, että se parkkiinnuttaa kaikki nämä rakennukset vai en tiedä, mistä johtuu. Mutta semmoista. Pitää ruveta katselemaan nyt tässä joku kahvipaikka ja lähteä sumpille, niin jaksaa ajaa sinne Raumalle asti ja sitten koittaa
käydä kattoossa hotellihuone valmiiksi ja sitten kävin jossain kaupoilla tuossa, jos näyttää, että on aikaa. No on sitä kyllä, nyt on kello joku 3 aika ja olisiko tästä matkaa ehkä joku 200, alle 200 enää Raumalle, niin kerkeä siinä aika hyvinkin käydä kaupoissa. Mutta katsotaanpa, että mistä me löydetään se kahvipaikka, niin semmoista. Pemaarikuskit ei kuulemma käytä vilikkua näköjään. Närpiössä oltas. Nyt lähdetään syömään. Pizzeria kasa otetaan testiin. Kurva. Lukhon. Nyt meni. No semmoset alakuepösteet. Parempi olisi olla hyvät evät kuin 33 euroa maksu. Joo, tuli burgeri, mutta tästähän puuttuu kansi, niin tuleekohan tuo jälkitoimituksen? Arvosanaksi tuolle paikalle antaisin semmosen 4/5, että se yksi piste lähtee siitä, että heti puoli pistettä päältä pois siitä, kun meni tuonne, niin tervehitti jotenkin, että hei! Ihan niinku joku ruottalainen tässä olisi. Ja sitten toinen puoli pistettä lähtee siitä, että hampurilaisessa ei ollut kantta, eikä sitä tuotu etes jälläkin toimituksena. Niin. Entä Eeli? Minkälainen oli kebabrulla? Aika inspiroitunut arvio. Se pitää ainakin sanoa, että tuolla sai elämäni parhaat ranskalaiset ja se valkosipulidippikin oli aika hyvä. Että siitä pitää kyllä antaa pointsit. Se vähän satutti, että meitä luntiin ruottalaisiksi. Näytetäänkö me niin ruottalaisilta? Ne ainakaan haluaisi uskoa siihen. Nyt pitää etsiä vain joku huoltoasema ja lähteä kahville viimeisellä roposilla, kun oli niin kallista syödä tuolla. Nyt täällä on joku tällainen mobless bilar täällä eessä. Närpiön mobless bilar. Joo, en kyllä ikinä tuu enää Närpiön, kun täällä ei oo kahvibaaria koko kylässä, semmoista rahvaitten paikkaa. Semmosta, mihin vois mennä tämmönen taivalkoskelainen juntti. Tulli pitkä pumi katerpillari. Aika komii. Tuolla on vissi ne maailman suurimmat kasvihuoneet, missä kasvatetaan niitä Närpiön kuuluisia miniluumutomaatteja. Äsken kun tultiin, niin ne loisti nuo kasvihuoneiden valot ja näytti niin kuin olisi tuota auringon kajo ollut tuolla horisontissa, kun niin kuule hohkasi tuonne, mutta nyt oli aika floppi, kun oli sammuttanut ne lamput. Totta, niillä loppurahat ostaa sähköä. Joo, paina sitä kaasua äkkiä pois tältä kahvittomasta tuppukylästä. Onkohan se sittenkin tuolla, missä ne kasvattaa niitä Närpiön tomaatteja? Jos joku tietää sillä kommenteissa, että missä ne kasvattaa. Ja tuolla on jotakin pinkkiä valoa. Mitähän ne tuolla kasvattaa? Varmaan punajuuria. Mutta jos joku tietää, että missä ne kasvattaa niitä, niin kommentoikaa. No niin, Kristiinen kaupunki. Ollaanko me Kristiinen kaupungissa? No, mutta tuolla on kumminkin Restaurant Market Sale EPABC Sale. Yes, yes. In the coffee. Joo, kyllä me vissiin ollaan Kristiinen kaupungissa, kun ABC Kristina Sjärtja. Eiku, mikä? Nyt mahtaa tulla konkelo. TU-käännös. TU-käännös. Joo, siitä vain kuule. Ja ristinen staati ABClle ja taittuu se. Hiasella olisi tuossa pitänyt ottaa ainakin 4 kertaa pakkia. Joo, melko floppi, kun kerittiin käydä sillä Närpiössä syömässä, kun täältä olisi mahtanut saada kannellisen burgeri sentään. Ai että, tultiin kahvilta ja ei muuten tarttaa pemari. Tartti vaan naksuu ja mitään ei tapahdu. Saanko me kollautettua sitä millään? Huh, jes, lähti tulille. Nyt ei kyllä sammuteta ennen kuin ollaan sillä hotellilla ainakin. Ja matka jatkuu. Selvittiin Raumalle tuota hotellin pihaa.
Jospa se masaa 5-7 siitä aamulla vielä starttaisi eikä jätä meitä pullaan tänne. Mepä lähdetään nyt etsimään sen hotellihuoneen ja suht pitkä päivä ollut tuota takana ja sitten lähtis kahtelemaan saunan tuolta ja kävi saunassa ja rupias nukkumaan ja aamulla lähtee hakemaan uljas Mercedes. Sieltä testosteronia uhkuva kassimatka ja kattelemaan hotellihuonetta. 203 olis tuossa. Täällä. Kenetä ajeit? Osaatko sanoa? Ai joo, mä väärinpäin tuuppasin se sinne rööriin. Ei, tämä on pahan näköinen. Ei. Lähetään takaisin. Täällä on tuommoisia sisustustauluja seinällä. Love and trust. Romantic happiness. Passion, kiss, emotion, heart, joy. Laitetaan piiloon meidän vieraan ajaksi. No niin, nyt me voitaisiin asettua taloksi. Onko komia pesuhuone? On. Katoppa, kun on minttuna peili. Pitäisi itsellekin hommata tuommoinen. Nämä saunatilat on kyllä aika minttuset. Viimeisen päälle. Täällä on tuommoinen komia harvien kiuas. Ois herätty ja nyt tuota syöpästään aamupalat ja lähdetään katsoa sitä mersua. Pemarikin lähti tulille ilman nikotteluita ja ei muuta kuin laitillaan kohti. No niin, paikalle on saavuttu ja siellähän se mersu kököttää rivissä. Mersu on katseltu käyntiin ja nyt ei muuta kuin kotimatka voisi alkaa. Katsotaan sitten joskus tarkemmin tätä mersua, kunhan tuota keretään, mutta nyt täällä on kyllä niin hirveä ilma, että pakko lähteä ajamaan. Tämmöseltä näyttää mersun kabiinissa. Pitää lähteä tankille, kun tässä on vissiin aika vanhat dieselit tankissa, niin tuota saapi tuoretta dieseliä sinne ja vähän X1R laittaa kans. Tankkaushommat tässä laitilassa ja sitten lähdetään Taivalkoskea kohti. Pitää kyllä sattua karmea keli. Pitää Tokmanilta käydä uutta pyyhkiäsulukaa katsomassa, kun tuota tässä oli tällä hetkellä paikallaan tuommoinen pyyhkiäisluka, että tuo rauta ottaa tuohon lassiin, niin ettei hirveitä skraiduja vejä siihen. Ei tällä enää niin paha keli ole, kun ei edes tuule. Katsotaan, pitääkö lasiinpä suunnilleen. Ei edes tälli alle katsota siellä. Tämä pyssyykin. Aika luksusmehe. Tässä mahtaa olla pepaasto. Katoppa. Eikö ookin pepaasto tai joku vepäris päähän? Saattaa olla. Meni tuosta tuon rinkula tuosta. Meni tuosta tarpeesta tuon rinkula tuonne. No onneksi se ei haittaa jos se tuonne mennään, mutta hydraaliöljysäiliössä saattaisi olla vähän kriittisempi. Toja, Taivalkoskea kohti. Hyvin kyllä kulkee Mercedes. Ei mitään valittamista. Ei tarvi koko aikaa tuota juurikaan sommata, että aika vakaasasti kulkee eteenpäin ja hyvin hörskyttää. Lämmintä tulee ja ei mitään valittamista. Pitää äkkiä koputtaa puuta tämän klipin jälkeen, että ei tuliskaan mitään ongelmia. Ja täältä tuli joku kollega vastaan. Joo. Ois vielä semmonen ainakin 650 kilsaa kotia tällä iltaa. Ja koitetaan mahdollisimman vähillä pysähdyksillä ajaa kotiin ja kerkeä jonkun verran nukkumaankin, kun tuota aamulla pitäisi taas herätä vähän
viien jälkeen töihin. Tympää ajokeli. Hirveästi sattaa kaikkea paskaa taivaalta ja tuulee ja vaikka mitään. Mutta Mercedes vain hyrskyttää kuule eteenpäin. Piti väliin tankkaukselle pysähtyä, kun tuossa ei mahaa olla kuin joku 60 litran tankki. Vähän näkyy keulaa jäätänyt, kun täällä on tämmönen ilma. Mutta tankataan ja käydään tuosta ST1:ltä kahvit hakkeen mukaan ja eikö matka jatkuu. Tästä on vielä joku 100 kilometriä Kokkolaan. Joo, ei sinne mennytkö 40 litraa. Pieni tankki siinä on. On se uljas Mercedes. Siellä joku otti vähän Volvolla vetoa ja kuulostipa hyvälle. Rupesin tuon näläkö jo vähän ramelehtämään, niin piti tulla syömään tämmönen ranskalainen nakkipiilo. Ja Eelillä on tuommoinen ihan normaali dogi. Kai ihan mullekin. Danke, sir. Joo, piti toisellekin puolelle ostaa tämä uusi pyyhkiäsuluke, kun rupes tekemään semmoista raitaa, niin tää vaihtaa sen ja lähtee jatkamaan matkaa. Hyvin rupes pyyhkimään. Ja nyt eikö vaan Kokkolaa koheen. Elähän ota kamerakuppaa, kun mulla on puhelin kädessä. Laskeskeltiin tuossa tankilla vähän sitä, että paljonko mä oon syönyt tähän mennessä. Niin 285 kilometriä oli ajettu ja meni 40 litraa dieseliä. Että ei oo kyllä minusta paha ollenkaan. Semmonen 14 litraa sataselle. Tässä on huonot valot tässä vehkeessä. Nyt on lyhyet päällä ja nyt on pitkät. Ei paljon muutu mikään. Pitää ensimmäisenä ruveta kahtelemaan tähän hirveän valopatterista tuohon katolle. Ainakin 4 NPP:tä. Joo, käydään nopeaa burgerit haukkaamassa tuolla Raahe Hesburgerissa. Mä tilasin ne jo tuossa matkalla valmiiksi, niin ei pitäisi olla muuta kuin mennä syömään heti ja sitten matka jatkuu, niin päästään joskus kotiinkin. Joo, on se näkyy vähän Mersun keulla kerännyt jäätä ihteessä. Ei ole sälyttömän pitkä matka enää, niin käy vähän syöpäsemässä ja jatketaan matkaa. Tämä on kyllä paskinta paskaa, mitä ihminen on keksinyt nämä töhistimet, minkä pitäisi mukaan kuivata käsiä. Ei se ota, että... Ja muistakaa, että ranskalaiset on vaan lusikoita majoneesille. Joo, tähän oli sattunut kansimatkaa. Pitäisi Närpiössä ottaa vähän oppia tältä Raahesta, että näin ne kuuluu ne burgerit tehdä. Joo, tässä Heseen vieressä oli Teppoilin tankkiasema, niin lyön nyt tässä täyteen, että ei tarvi ennen Taivalkoskea enää pysähellä. Ei muuta kuin sinkki suoraksi ja kohti Taivalkoskea. Täällähän joku ukko kävelee tiellä. Askel pitenee, että elämä lyhenee. Se ehkä kuvastaa parhaiten, että kuin hyvät valot tässä vehkeessä on, että mä oon koko matkan melkein ajanut pitkät päällä. Ihan sama onko vastaan tulijoita vai ei. Ja kaikki katuvalojen kohdat ja kaikki. Ja yksikään auto ei ole vielä vällyytellyt mulle valoja.
No niin, nyt oltais Pudasjärvelle se levitty. Toistaiseksi ilman ongelmia ainakin. Ei oo sen näkö 60 kilsaa Taivalkoskelle, niin ei oo huonollakaan mallilla. Pikkuhiljaa alkaa jo kotosammalle tuntua, kun aletaan olla kohta aika pohjoisessa. Tältä tämä näyttää takkaa tämä Mercedes. Löytyy tosiaan perälautan nostinkin. En oo ite testannut vielä, että pelaako tuo. Mutta ainakin myyjä väitti, että se pelaa. Siinä on vähän hitsattavaa tuossa perälautan nostimessa, mutta tuota... Ei se pahan näköinen oo. Pitää käydä kahvilla tuolla apsilla ja sitten tuota... Lähtää viimeinen rykäisy ajamaan. Ja ei muuta kuin vetoja. Viimeinen ruppeama. Ai että. Tuhansien tarinoiden Taivalkosken valot paistaa jo. Onpa mahtavaa olla kyllä kotona. Joo, no kattiin tuossa Mercedes-hallille ja... Nyt kotiin ja... Saunaan ja... Nukkumaan ja... Aamulla iloisena töihin. Kotiin jo ei saavuttu. Ja voiko tämä ihanampaa näkyä odottaa etteisessä, kun... Motonetien kärkkäisen paketteja. Ai et... Pääsee unboxaamaan. Mutta joo, tämä video rupeaa olemaan tässä ja tuohon Mersuun sitten paneuvutaan vähän enemmän vaikka seuraavalla videolla, että mitä sille on suunnitelmissa tehdä ja miksi minä ostin sen ja tämmösiä juttuja. Mutta mukava kun kattelit videon ja ei muuta kuin palataan seuraavassa videossa. Minä lähden nyt saunaan. Ja semmonen pitää tähän loppuun sanoa vielä, että sillä Rebelverksi Instagramissa olisi vielä se Vahkon työkalupakkiarvonta käynnissä, että käykää ottamassa Rebelverksi Instagramin seurantaan, niin otta mukana sinne arvonnassa. Ja linkki löytyy biosta. Kiitos. Hei.